Tervepä terve. Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tämän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. Ja sinähän edet ripustele, etkä liimaile mun kaupassa yhtään mitään. No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaaliohjelma. Mulla pitäisi olla vielä jokunen... Mä en ota raiskaajalta mitään vastaan. Anteeksi. Tässä siitä lukee. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Sunhan se pitäisi tietää. Mulla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Kuulinko mä oikein? Väität se mun naisystävää valehtelijaksi? Sun naisystäväsi? Mahtaako sulle nimi Tanja Jääskeläinen olla tuttu? Kyllähän mä Tanjuskan muistan. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitela. Koitas nyt käydä päälle, Kristo. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton nainen.